Hyvät katsojat, oletko yksin? Mukana ovat siis vain sinä, minä ja tietokone. Voisitko antaa nimesi? Olet 15 kysymyksen päässä miljoonasta, ja jos olet valmis pelaamaan, tutustu tähän 500 markan arvoiseen kysymykseen. Vastasit oikein. Voitit 500 markkaa. Katsoppa tätä. Se on 1000 markan arvoinen. Vastauksesi on 1000 markan arvoinen. Tässä on kysymys numero 3. 2500 markkaa. Se oli oikea vastaus. Sinulla on 2500 markkaa. 12 kysymyksen päässä miljoonasta. Tämän arvo on 5000 markkaa. Älä suotta kiirehdi. Lue kysymys huolella. Mieti rauhat. Lukitaanko C? Sinulla on nyt 5000 markkaa. Onneksi olkoon. Sinulla on vielä kaikki 3 oljenkortta jäljellä. 50-50. Kilauta kaverille ja kysy katsomolta. Ensimmäinen takuusumma, 10 000 markkaa, on enää yhden kysymyksen päässä. Tässä on kysymys. Tämä on viimeinen kysymys. Haluatko varmasti vastata tähän? Varmistit juuri itsellesi 10 000 markkaa. Hyvin vastattu. Sinulla on nyt 10 000, jota sinulta ei voida ottaa pois. Yritetään kasvattaa palkintosummaa seuraavalla kysymyksellä. Tässä se on. 15 000 markkaa. Olet sitä mieltä, että se on B. Sinulla oli jo 10 000 markkaa. Nyt sinulla on 15 000 markkaa. Hyvin menee. Sinulla on 15 000 markkaa. Tutustuppa 30 000 markan kysymykseen. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki 3 oljenkortta. 50-50, kilauta kaverille tai kysy katsomolta. Haluat siis kysyä katsomolta. Valmistautukaa te siellä katsomossa auttamaan kilpailijaamme. Heidän mielestään se on D. Noudatatko katsomon neuvoa? Siis lopullinen vastaus. Sinulla oli 15 000 markkaa ja tuplasit sen juuri 30 000 markkaa.
Kysymys 8 on vuorossa 50 000 markkaa. Älä hätäile. Sinun ei ole pakko vastata, jos et halua. Kysymys kuuluu näin. Olet sitä mieltä, että se on C. Sinulla oli 30 000 markkaa, mutta nyt sinulla on 50 000 markkaa. Tässä on kysymys 9. Hyvin menee. Jos pelaat ja vastaat väärin, menetät 40 000 markkaa. Jos vastaat oikein, voittosummasi kasvaa 75 000 markkaan. Sinä haluat vastata B. Lukitaanko vastaus? Sinulla oli jo 50 000 markkaa. Nyt sinulla on 75 000 markkaa. Sinulla on vielä 2 oljenkortta jäljellä. 50-50 tai kilauta kaverille. Olet voittanut 75 000 markkaa. Voit tietysti ottaa rahat, mutta älä hätäile, vaan tutustu kysymykseen numero 10, sillä se on arvoltaan täydet 100 000 markkaa. Jos vastaat oikein, saat taatusti mukaasi ainakin 100 000 markkaa. Oletko ehdottoman varma? Varmistit juuri itsellesi 100 000 markkaa. Sinulla on nyt varmasti 100 000 markkaa, mutta en taida antaa sitä sinulle. Haluan kirjoittaa sinulle vielä suuremman shekin. Seuraavan kysymyksen arvo on 150 000 markkaa ja siihen kannattaa vastata vaikka arvaamalla. Olet sitä mieltä, että se on B. Sinulla oli 100 000 markan takuusumma. Nyt sinulla on 150 000 markkaa. Palkinnot alkavat olla jo melko suuria. Seuraava kysymys on arvoltaan 250 000 markkaa. Ja nyt olet enää 4 kysymyksen päässä miljoonasta.
mieti rauhassa tai jätä vaikka vastaamatta. Onnea matkaan! Vastaus on siis A. Oletko aivan varma? Olisit voinut ottaa 150 000 markkaa. Mutta hyvä, ettet ottanut, sillä voitit juuri 250 000 markkaa. Kirjoitan sinulle nyt 250 000 markan shekin. Miltäs 250 000 näyttää? Mutta en taida antaa sinulle sitä. Haluan antaa sinulle isomman shekin. Sen arvo on 350 000 markkaa. Mieti rauhassa. Tämä kysymys on jo yli 250 000 arvoinen. Onnea matkaan! Vastaus on siis A. Oletko aivan varma? Sinulla oli 250 000, mutta voitit juuri 350 000 markkaa. Tässä on 350 000 markan shekki. Mutta en halua vielä antaa sitä sinulle. Haluan antaa sinulle 500 000 markan shekin. Jos pelaat ja vastaat väärin, joudut tietysti tyytymään 100 000. Mutta jos vastaat oikein, voitat peräti 500 000. Olet enää kahden kysymyksen päässä miljoonasta. Mieti rauhassa. Kysymys kuuluu näin. Olet enää tämän ja seuraavan kysymyksen päässä miljoonasta markasta. Olet enää tämän ja seuraavan kysymyksen päässä miljoonasta markasta. Haluat käyttää 50-50 oljenkorren. Kone poistaa 2 varmasti väärää vastausta ja jättää näkyviin oikean vastauksen ja 1 väärän vastauksen. Onko vastaus B vai oletko aivan varma vastauksesta? Jos vastaus on oikein, olet enää 1 kysymyksen päässä miljoonasta. Se on oikein ja voitit juuri 500 000 markkaa. Uskomatonta! Voit yhä kilauttaa kaverille, jos haluat. Sinulla on nyt 500 000 markan shekki. Mutta emme halua antaa sitä sinulle. Haluan ojentaa sinulle 1 000 000 markan shekin. Olet vastannut oikein 14 kysymykseen ja nyt on vuorossa 15 ja viimeinen. Muista, että sinun ei ole pakko vastata, vaan voit ottaa 500 000 ja lopettaa tähän. Mieti kaikessa rauhassa,
sillä miljoonan markan kysymys kuuluu näin. Haluat siis kilauttaa kaverille. Muista, että sinun ei ole pakko noudattaa hänen ehdotustaan, mutta soitetaan saman tien. Ouna Makka. Terve. Täällä on Lasse Lehtinen. Haluatko miljonääriksi -ohjelmasta? No terve. Kaverisi tarvitsee palveluksen. Eikä tämän suurempaa palvelusta juuri voi kuvitella. Tässä on kysymyksessä miljoona markkaa. Anna tulla. Kysymys kuuluu näin, Ouna. Muista, että vastauksista 3 on vääriä. Annapasko me mietin. Enpä tosiaankaan tiedä. Valitan, mutta tuosta ei taida olla ollenkaan apua. Sinun ei tarvitse vastata tähän kysymykseen. Haluatko varmasti vastata tähän? Olet päässyt jo niin lähelle voittoa. Nyt olet vieläkin lähempänä, sillä sinä teit sen. Vastaus oli oikein. Olet nyt miljonääri. Voitit 1 000 000 markkaa. Uskomatonta. Hyvin kilpailtu.